Hyvät ystävät, katselijat ja kuulijat. Aiheena on politiikka, ja joka lähtee ensinnäkin EU-politiikasta, tämä, joka on sen kaiken pahan alku ja juuri, jota Suomi orjallisesti haluaa noudattaa orjen lailla. Tuli mieleen, että suomalaiset olisivat hyviä muslimeita, koska kansa on jo polvillaan etukäteen, aina missä joku viisas ja niin sanottu viisas ja joku jotain sanoo, niin kansa on heti rähmällään Brysseliin päin. Mennäänpäs nyt sitten muutaman totuksiin. EU:n pilkun tarkka nuoleminen. Ja mitä sitten tapahtuu myöhemmin tähän perseen nuolemiseen, niin siinä on tietty yhtäläisyys. EU antaa tarkkoja määräyksiä, joita Suomen EU-mielinen virkakoneisto noudattaa, sekä EU-mieliset poliitikot, kuten muun muassa Sauli Niinistö on EU-mielinen ja sanotaan, on helpompi sanoa näin, että ketkä ei ole EU-mielisiä perseenuolijoita, niin ovat Paavo Väyrynen ja Lauri Huhtasaari. Toiset ovat enemmän tai vähemmän siihen porukkaan sortuvia. No niin, ensimmäinen sääntö on se, mitä EU säätää. Suomen kolikkojen määrä on nyt kulma liian suuri. Ja Suomesta pitää hävittää nyt, eli tuhota 8 miljoonaa euroa kolikoita EU-määräys. Niitä on liikaa. Kolikkojen määrä ei saa EU-mielestä ylittää tiettyä rajaa, ja nyt tämä raja on kulma ylitetty, ja sitten ne pitää romuttaa tai myydä sitten muihin maihin, mutta se on hyvin epätodennäköistä, että kukaan niitä ostaa, eli ne pitää tuota ja hävittää. No mitä sitten tavallinen kansalainen, jos se menisi, jos sano tavalliselle kansalaiselle sanoin näin, että sinulla on liikaa rahaa, sinun täytyy polttaa joka 10 seteli. Voi hyvänen aika, sanon minä sentään. Pitääkö Suomen tuhota siis kolikkoa 8 miljoonaa euroa? Sen tähden, kun joku EU-määrä näin. Siis Suomi tuhoaa omaisuuttaan 8 miljoonan markan arvosta. Näin hulluja ovat EU-päätökset. Ja näin hulluja ovat olleet ne, jotka Suomen ajoivat EU:hun aina kirkkoa myöten, John Wikströmin johdolla, kun se sanoi, että Suomen on liityttävä EU:hun. Siis Suomen Evolut-kirkko ajoi EU-jäsenyyttä. Koska tietenkin hän, kun on vapamuurin palveluksessa, niin hän tekee mitä isältä käskee. Ortodokselle tästä voidaan antaa synninpäästö, sillä ortodoksikirkko on, ei ole muurerilaitos päässyt pesiytymään, sillä siellä on sääntö, että jos liittyy muurereihin, niin jumpikumpi virka pitää jättää, joko papin virka tai muureri. Siellä ei ole tällaista ongelmaa. Ja koko EU on itse asiassa sitä ei kansa vaan millään ymmärrä, vaikka kuinka rautalankasta määrä vääntäisi mallin. Se on itse asiassa muurilaitos, joka on se näkyvä osuus. Ainoastaan 20 euron setelissä näkyy se kolmikulmainen tunnus. Se on vaan sitä pienenä merkkinä, että kuka on se todellinen isäntä. Siis isäntä on siellä alhaalla. Itse asiassa tämän koko
sanotaan nyt sana devil, eli saatana. Sillä saatana on heidän herransa, niin hän kumartaa muinaisia, epyttelee siihen epäjumalia ja kaikkea muuta tällaista. Ja tämä on niin kuin EU:n perusta, vaikka se väittää, että se kaikella kyllä, että se on rauhan asialla kaikkea muuta, mutta mites tämä on? Ajatellaan nyt sitten tätä, kun huudetaan jatkuvasti sitä rasismia, niin nämä samat tahot aikoinaan, mitkä nykyisin huutaa rasismia, ovat aikoinaan syyllistyneet orjakauppaan. Afrikasta rahdattiin orjia Amerikkaan. Ja sama järjestö on nyt sitten mukaan hyvä tekeväisyysjärjestö. Näiden jälkeläiset, siis suomeksi sanottuna. Näin on karvat kääntyneet ja karvat puhdistuneet, mutta menneisyyden haamu, se on siellä. Ja jos tämä ori karkasi, niin häneltä voitiin lyödä jalkaterää poikki. Ja tämä ei ollut rasismia silloin. Mutta nyt jos joku arvostelee vinoutunutta maahanmuuttopolitiikkaa, niin se on heti rasisti. Se on heti Hitler ja rasisti ja hakaristia tarjotaan myös. Mutta tämä on juuri sitä politiikkaa, mikä on suoraan peräisin itse perkeleestä. Jossa valkoinen väännetään mustaksi ja musta väännetään valkoisiksi. Siis epärehellisyys. Ja koko EU:n perusta on täysin epärehellisyys. Meidät epärehellisellä tavalla ensin suomalaiset sinne nuijittiin uhkailemalla joukkotyöttömyydellä, että yritykset menevät pois Suomesta, eli liitytään EU:hun. Ja sitten luvattiin kauniita kukkasia, että Suomeen tulee 300 000 uutta työpaikkaa, jos liitetään EU:hun. Ja kaikkea kaunista. Maanviljelijöille luvattiin kaikkea kaunista, ruusua ja kaikkea. Et sanottiin, että ei se mitään meinaa, vaikka tuotteen hinta alenee, kun tuotantokustannukset alenee, myös lannoitteiden myrkkyheinot. No kuinkas kävikään? Tuotteiden hinta romahti, viljelijän saama hinta romahti, mutta samaan aikaan lannoitteiden hinta nousi puolelle ja myrkkyjen hinta pilviin. Eli siis heidän elintasonsa laski. Eivät he pysty kilpailemaan Saksan kanssa. Eikä pysty suomalaiset kilpailemaan näiden kuljetusliikkeiden kanssa, jotka toimivat tuolta muun muassa Venäjältä käsi ja milloin mistäkin maasta ajavat täällä polttoöljyllä halvoilla vakuutusmaksuilla ja sitten ajavat täällä kolareita ja sitten tämä kaikki lasku kääntyy suomalaisten veronmaksajien niskaan nämä kolarit. Ei olla samalla viivalla. Miksei suomalaiselle yritykselle tarjota samoja mahdollisuuksia ja samoja etuja? Toinen yksi hyvä esimerkki on tästä orjasieluisuudesta on se, että Suomi ylitulkitsee kaikkia EU-direktiivejä enemmän, mitä EU edes vaatisi, mutta pitää olla pitkäkielinen kuin kameleontti lisko, joka laukaisee kielensä melkein metrin päähän puhaltamalla siihen ilmaa, jolla se nappaa saaliinsa ja vetää kielensä takaisin. Tällainen Suomen eliitti. Kerron yhden esimerkin. Suomen ilmailuviranomaiset johtuen Suomen EU-mielisten virkakoneiston painostuksesta kielsivät yksimoottorisen lentokoneen käytön postiliikenteessä Helsingin ja Oulun välillä. Sillä perusteella, että yksimoottorisella lentokoneella ei saa lentää rahtilentoja. No niin, mites tässä sitten kävikään? Samalle reitille tuli ruotsalainen yritys,
kun Ruotsissa saa lentää heidän tulkintansa mukaan yksimoottorisella lentokoneella rahtilentoja. Se tuli samalla reitille ja suomalainen lentokone seisoo kentälaidassa työttömänä. Näin tämä menee. Siis tämän idiotismia ja järjettömyyttä, kuten EU-touhu yleensä ja se vouhutus sen erinomaisuudesta, joka tulee ajan kanssa viemään Suomen perikatoon ja tullut valtavasti vahinkoa muun muassa tässä Venäjän sanktioissa ja muuta. Mitä muuta onko tullut vahinkoa Suomelle? Ja tämä valtava rupapannakoneisto jauhannut aina oppilaitoksia myöten jauhetaan sitä EU-erinomaisuutta. Sehän on Lupin oppikirjoissakin tämä EU-oppi. Missä aivo pestää näin, kato oppilaiden päät EU-mielisiksi, että heidän päänsä on sekaisin. Kyllä, tästä varmaan EU kohta vapauttaa varmaan kannabikseen ja kaikki muukin, että päästään siihen nirvanan tilaan, tähän taivaalliseen tilaan, mitä EU tarjoaa, tätä erinomaisuutta. Mitä se on sitten köyhällä antanut? Ei työttömyys ole vähentynyt. Ikärasismi on huipussaan, mutta se kylläkään koske presidentin valintaa. He saavat olla sitten vaikka yli-ikäisiä. Pitäisi olla sama menetelmä työhönotossa presidentillä kuin työttömälläkin. Sanotaan, että sä oot liian vanha, et sä kelpaa tähän hommaan. Näin työttömälle sanotaan, että sä oot liian vanha, ei me oteta sua. Pistään paperit roskikseen kaikki tietyn vuosiluvun syntymäajan jälkeen taaksepäin. Niiden paperirevi pistetään suoraan silppuriin kylmästi. Presidentille myös samanlainen ikäraja. Pistetään vaikka 50 vuotta. Ja sanotaan, että olet liian vanha hakija, jos olet yli. Näin työttömille sanotaan. Kylmästi kokoomuslaiset työnantajat sanovat näin. Sinä olet liian vanha. Et sinä kelpaa tähän nuorikkaaseen, dynaamiseen joukkoon. Olet liian vanha, olet älykääpio, olet tyhmä. Näin kokoomus kansa lopettaa. Mutta milloin tämä kansa tulee järkiinsä? Suomen tuloista sanotaan nyt 5% suomalaisista saa puolet Suomen tuloista, tämä 5% vähemmistö, niin ne ovat niitä todellisia kokoomuslaisia, se 5%. Mutta näitä re-vetäjiä, naisen kannattajia, kelkan työntäjiä tarvitaan ja siihen he kelpaavat kyllä hyvin, mutta he eivät onnettomat ymmärrä sitä, että eihän Suomen kansasta joka viides ole vuorineuvos, todellinen vuorineuvos, niin kuin tämä 5%. Ne ovat näitä todellisia vuorineuvoksia, vaan nämä onnettomat ihmiset antaa pettää itseään, kun katsovat peilistä, katson, minä olen kaunis kokoomuslainen, minä olen rikas, mulla on ruiskukka kädessä ja ilmapallo siis. Minä olen kokoomuslainen. Minä olen nyt vähän parempi kuin muut. Mutta kun keisarilla ei ole vaatteita, he eivät ole niitä kuitenkaan todellisuudessa, vaan sinne kyllä kelpaavat siivoajat ja kauppanapulaiset ja muut pienipalkkalaiset. He kelpaavat tähän vaalityöhön kyllä, mutta heidät tarvitaan puoluekokouksissa. Vain tiettyjä merkittyjä paikkoja siellä takapenkkirivissä on heidän istumapaikkansa. He eivät sinne eturiviin pääse, mutta he luulevat itse, että he ovat nyt täällä eturivissä, koska he antavat pettää itsensä. Mutta sille ei mahda mitään, eipä muuta.